Moni viskoo takkatuhkat roskiin. Tiesittekö, että se on oikeasti käyttökelpoista puhdistusainetta? Tänään minä näytän, miten takalasi puhdistetaan ja mihin kaikkeen muuhun tuhkaa voi käyttää. Ja ei, tää ei ole pelkkä mummonniksi. Tää perustuu ihan kemiaan. Kun puu palaa, orgaaninen osa muuttuu hiilidioksidiksi ja vesihöyryksi. Jäljelle jää epäorgaaninen mineraaliosa, eli tuhka. Tuhkassa on kaliumkarbonaattia, kalsiumkarbonaattia, magnesiumyhdisteitä ja silikaatteja. Tuhka on lievästi emäksistä. Se tarkoittaa, että se pystyy hajoittamaan rasvaa ja tervamaisia jäämiä. Se on erittäin hienojakoista mineraalipölyä, eli se toimii hienosti hiovana aineena, vähän kuin luonnollinen hiomatahna. Mutta auton kylkeen sillä ei kuitenkaan kannata mennä kokeilemaan, miten sitä saa kiilotettua. Eli siinä on kaksi vaikutusta: emäksinen rasvanhajoitus ja hellävarainen mekaaninen puhdistus. Lasin on oltava kylmä, kostea talouspaperi tai rätti. Sitten otetaan hienoa tuhkaa täältä pesästä ja hangataan vaan ihan kevyesti. Tätä ei ole aikoihin putsattu, niin tää on vähän näköistä hommaa. Noinikäästi, ja siitä näkee ihan toisella tavalla nyt läpi. Tuhka toimii myös valuraudan ja teräksen puhdistukseen. Ei tosi kyllä tähän meidän takkaan enää tässä vaiheessa. Tää vaatisi varmaan rälläkkää tai jotakin kunnon mekaanista puhdistusta. Mutta semmoisen lievää. Se irrottaa nokeaa, rasvaa ja hiiltynyttä pintaa. Tää toimii myös grilliritiillä, kylmänä, kostea rätti ja hieno tuhka. Muistat vaan kuivata ja öljytä valuraudan lopuksi. Tuhka toimii kevyenä kiillotusaineena. Poistaa hapettumaa kuparista, messingistä, hopeasta, kevyellä hankauksella, ei voimakkaasti. Jos pannun pohja tai metallipurkki on rasvainen ja mustunut, tuhka toimii esipesuna. Emäksisyys auttaa hajottamaan rasvahappoja. Tämä perustuu samaan ilmiöön kuin vanhan ajan lipeä saippua. Ennen vanhaan muuten tuhkasta tehtiin lipeää saippuan valmistukseen. Kuiva tuhka sitoo jonkin verran hajuja, esimerkiksi roskiksen pohjalle tai ulkovarastoon. Ei nyt yhtä tehokas kuin aktiivihiili, mutta toimii yllättävän hyvin. Älä käytä tuhkaa näissä: alumiiniin, lakattuihin pintoihin, muoviin, auton maalipintaan, keraamiseen liesitasoon ja pinnoitettuun erikoislasiin. Käytä aina hienonta tuhkaa. Seulominen on ihan fiksua. Tässä on hyvä esimerkki, miten ennen vanhaa käytettiin kaikki hyödyksi. Ei ollut joka hommaa eri purkkia. Tuhkaa nyt ei korvaa kaikkea, mutta se on moneen hommaa tosi kätevä. Ja mikä parasta, niin sitä ei tarvitse lähteä kaupasta yleensä hakemaan. Jos tällaiset arjen kemianikset kiinnostaa, laita kanava tilaukseen ja peukku, jos opit jotain uutta. Se on moro.